Ollaan tässä Kellon metsästysseuran majalla ja järjestetään Mätsoota. Ja tässä on Mätsoon tuomarit Seppo Helini ja Ismo Mäkelä. Kertokaapa tähän aluksi, että semmoiset, jotka ei tiedä, niin että mikä on tämmöinen Mätsoo? Tämä Mätsoo on semmoinen, että me ollaan nyt toista kertaa järjestämässä. Viime vuonna kanssa oli 65 koiraa ja tässä on kaikilla koirilla mahdollisuus tämmöisen näyttelyyn tapahtumaan tulla. Tämä on niin vastaan melkein normaali näyttely, mutta tähän pääsee sekaantumaan, kun vain rokotukset on kunnossa, että kaikilla on mahdollisuus päästä tämmöiseen. Tässä on isot keskikokoiset ja niiden pennut ja lelukoira kilpailu ja kaksi kehää. Ja niistä aina menee jatkoon, niin kummassakin kehässä on niin neljä siniset ja punaiset. Ja sitten niistä aina menee paras jatkoon ja niitä on loppukehässä kahdeksan. Ja niistä sitten arvostellaan nämä loppukehässä niin kummankin kehän parhaat korot, että kuka on ykkönen. Ja viimeisenä on sitten tietenkin kahdeksas, että niille on pytyt ja kaikenlaista palakintua on. Että niin. Tämä on semmoinen hieno perhetapahtuma, että niin tätä on nykyaikana maailmassa harrastettu jo muutamia vuosia. Ja tämä on tullut käyväksi hommaksi, että tätä harrastaa kaikki metsästysseurat. Tästä on hyvä jatkaa. Kun on tämmöinen hyvä talakouporukka, ja minä ainakin tykkään ja mitä minun kaverit kaikki ja luotan kaikkiin meidän kennelijaoston porukkaan talakouhenkistä on ja keittiön tytöt on vapaaehtoista ja kaikki tämmöistä ja sitten parkkipaikan huoltaja on vielä sitten Mäkelä kun tuo Hiltula Ari, että meillä on kaikilla oma homma ja kaikki toimii 100%. Kyllä tässä on hyvä olla puheenjohtajan paikalla. No niin, teillä on nyt kaksi kehää, niin nyt, miten se toimii? Onko nyt tyyliin isot koirat, pienet koirat vai miten teillä nyt? Joo, isot koirat ja niiden pennut niin arvostelee Ismo Mäkelä ja sitten minä itse kehäkettu arvostelen niin keskikokoiset ja pennut ja lelukoira. Niin ja sitten palakinut jakkaa meidän sihteerit, ne on tuolla valmiina ja suurin piirtein. Ja ihan on tuommoista moneen kaupan, niin kymmenkunta kauppaa ylikin niin on lahjoittanut meille koiran muonaa. Ja sitten Oulun eläinklinikka on Lakovaara Ilkka 50-70 euron lahjakortti, niin rokotusta varten on lahjoittanut. Ja Halapahalli on lahjoittanut ison säkin ja monta muuta firmaa, kaikenlaista tuosta. Mustia Mirki on saanut. Niin, ja sitten Kiimingin Halapahalli sponsoroi meille melko edullisesti makkarat. Ja, että kiitän kaikkia lähikauppoja tässä lähialueella Sankelundin kahtapuolen jokia. Tämän. Kiitoksia. Ja näyttää olevan osanottoporukkakin melko mukavasti, että on tullut väki. Että hyvältä näyttää. Nyt kierros.
Siitä seuraava. Jako ensimmäinen. Nyt otetaan kuva. Jako sitä pesipää juo. On kaikki tyytyväisiä. Ja Joonatan. Näittehän te jotakin mukka, että ihan saatte mennä tyhjiin. Toisena Pikle Into. Kolmantena Laskelmalammutkin näkö. Pankaa itellä, jos on joillakin veistuksia kuvia. Neljästenä Jämtänen pystykorvan netaa. Ja kehukaa, mitä oli kellon metäsys. Viidentenä Tärnin paimenkoira. Vilma. Kuudes. Mittelspits Riko. Seitsemäs Mittelspits Sahpe. Ja kahdeksas Mittelspits Vilma. Napataan muutama kuva vielä. Niin. Joo, mä taakkaan. Vaikka aseet oli jotenkaan kuvaa. Hieno. Hyvä. Iso. Hieno.